Juoksija. Paras valmentaja. Maastojuoksun pohjoismaisista mestaruuksista kisailtiin Vierumäellä. Miesten 9 kilometrin matkalla oli mukana myös Jaakko Piesanen. Hän oli toiseksi paras suomalainen, sijoittuen 11. Eroa kärkeen kertyi 49 sekuntia. Paras suomalainen oli Antti Ihamäki. Oikea kisa oli tänään, että olin kipeänä viikolla ja ajattelin, että oli jo parantunut nyt, mutta kyllä se vaan vielä tuntuu, että puolin matkan kohdalla tuntuu, että olisi paljon maalissa, että ei se vaikea kisa tänään kyllä. Viime keväänä Saarijärven pullistuksen juoksija uhkui hyvää kuntoa, mutta Helsinki City Runin 5 kilometrillä sattui paha haaveri. Tosiaan tuli se murtuma kantaluohu kesken kisan ja siinä sitten meni kesäkuntouttaessa ja oikeastaan tuossa noin syksyllä on päässyt ihan hyvää treeniä vähitellen tekemään ja juoksumäärät on noussut, että pikkuhiljaa aletaan olla ihan oikein harjoittelun parissa. Että sikä oli hyvä tilanne ensi kesän ajatellen. Jaakon tilanne on nyt tämä, että syksy on mennyt hyvin ja saanut ihan kehittäviä harjoituksia tehdä ihan mukavasti. Nyt tässä viime viikon pieni flunssan poikainen niin ehkä vähän verotti sitä hengitysosastoa, mutta muuten niin syksy on kyllä parempi kuin esimerkiksi viime syksy. Et ensi kaudelle on että tuota, olisi se Pariisin EM-kymppi, että se siellä häämöttelee niinku suurimpana ja tuota, siihen pitää tehdä tason nostoa.